Morjens! Meillä on kesäaikaa ollut tapana harrastella aina tämmöistä autoretkeilyä ja on varusteltu tätä Volskua vähän sen mukaisesti sitten, että täällä löytyy kaikenlaisia mukavuuksia tuonne matkan varrelle, muun muassa yöpymistä varten. Ja ruvetaanpa katselemaan nyt sitten, että mitä kaikkia varustusta tähän on keksitty ja katsellaanpa sitten myöskin, että miten se kesäloma toimii tämmöisessä retkivarustellussa Volskussa. Joo, yksi juttu mikä on havaittu tuolla retkeillessä, niin siellä ei tahdo paljon noita nuotiopaikkoja nykyään olla tuolla teitten varsilla, niin siihen tuli mieleen kehitellä sitten tämmönen omanlainen retkinuotio. Elikkä tuossa on jostakin romuvarastolta kateltu tuommoinen kuusen jalaka. Ja siihen löytyy tuommoinen jo ilmeisesti joku verkkoaita toloppa. Se asettuu tuohon noin. Ja täältähän löytyy sitten pannu. Ja tässä on tämmönen 3 litran, mikähän lie ollut. Ilmeisesti tainnut olla tämmönen roihu tässä purnukassa ja sinne on vanhasta kiukaasta sitten laittanut tommosen arinan. Leikannut se sopivaksi ja se istuu siinä niinkin ilman sen kummempia hitsailemata. Ja se asettuu sitten hetkinen, mihinkä se asettuu, kun se asettuu siihen niin ja näin. Siinä on kaikessa yksinkertaisuudessaan retkinuotio ja me on poltettu siinä sitten tämmöstä Bioklapin valmistamaa brikettiä. Siitä saa nätisti tämmösiä lättyjä. Näitä ei nimittäin tarvitse olla kuin joku 40 kappaletta tuohon, mistä polttaa aina kerrallaan. Sillä saa makkarat paistettua ja hyvässä lykyssä kahvit kiehauttaa vielä sammaa syssyyn. Ja nämä on semmoista tosi puhaspalosta brikettiä, että ei savustu makkarat. Ja täältähän löytyy sitten tosiaan kahvipannu on tuossa ja sytytyspalat. Ja luonnollisesti makkaratikut. Joo, ja tässähän meillä on sitten Volskuun käypäinen laveri, että muun aikaa sitten milloin ei tuolla Volskussa sitä tarvita, niin se palvelee tarkoitustaan tässä kammarissa.
sänky. Volskun kotti. Lisää varusteita menee aika mukavasti tänne laverin alle sitten. Tuolia, pöytää ynnä muuta. No. Nyt sitä lähetään lomaa reissulle. Jääkaappikin on latattu ja koko volsku on latattu. Ja. Nyt on itsekin tässä niin lattaatunna lomaalle lähtö, että ihan meinaa. Joo, Otermaan järvellä ollaan ja volsku on parkkeerattu nyt siihen mukavasti koivujen katveeseen ja tänne on viritelty sitten tämmönen pieni leiripaikka ja ruvetaan virittelemään tässä tätä meidän retkinuotiotakin tulille, että saadaan paistella tässä iltapalaksi makkarat. Eipä se haittaa mitään, että kaikki ne siellä paltit. Siinä on nyt 3-4-5. No pannaan kaikki. Siinäpä se olisi. Sitten sytytystä vaille. Sulla alkaa kohta olla. Mä katsoin, että mä vissiin aika lailla. Eikö tämä ole hyvä? Onko se kuuma? On. Katsi, sieltä muuten rasvat palus ulos. Ei ole nokinen makkara. No niin, Alassalmen lossille tullaan ja mennään Manamasalmoon tästä. Oulujärveä näkyy nyt oikein komiasti tässä.
laitellaan ihan tuolle puolelle sivulle sitten. Vissiinkin. Hienon näköisiä nämä jäkäläkankaat täällä. Niin on. Meillä. Siinäpä meidän pieni mutta toimiva köökki pöhisee. No niin, hyvää ruokailua. Maaningan Tuovilanlahden venesatamasta löytyi tämmönen todella upea yöpymispaikka.